Kokko syttyy tänään kello 21 Ukonselän vieressä olevalla hiekkakentällä. Se on hieman pienempi kuin aiempina vuosina, mutta taatusti porukkaa keräävä. Eli kello 21, jos jotkut kyselee teiltä, niin silloin syttyy Kolhon kokko. Vähän eri paikassa kuin ennen. Eli sinne on toivotettu kaikki kyläläiset tervetulleeksi. Onko vielä lapsia, joiden nimet eivät ole listoilla? 98, 97, pituus ja pallo. 9900 syntyneille pituus ja pallo. 0102 syntyneille juoksu 60 metriä ja pallo. 0304 syntyneille juoksu 60 metriä ja pallo. 0506 juoksu 40 metriä ja pallonheitto. 0708 syntyneille juoksu 40 metriä ja pallonheitto. Ja ilmoittautumisia otetaan vastaan tuolla ihan tuossa ajanotto telineen vieressä ja ajanotto telineellä. Karkkipussia ei. Mitäs siellä näyttää? Tämän saa. Kävikö sä ilmoittautumassa? Neuvot pystyyn, kylmätä, polvet yhteen. Eli juoksu 40 metriä on tuo väliviiva tässä suoralla, etusuoralla. 60 metriä on tuolla vähän kauempana. Pituushyppypaikka löytyy tuolta, Leo heiluttelee ihan täysillä. Eli hän kanssa jossakin heiluttelee mustapaita päällä. Mika Loija. Ja nyt sitten Jorvarikko tarkkana. Topi Tamminen. Eli ensimmäisenä luettelen, jotka menevät pituushyppypaikalle. Ja samaan paikkaan myös 01 syntyneet. Mikke Tupamäki, Kristian Varjela, Eetu Karjalainen, Joona Kivelä, Mikko Teräväinen, Vilma Viljakainen, Marjo Mäki, Enni-Lotta Karkiainen ja Tessa Kiviniemi. Eli sinne tulee aika pitkät jonot. No niin, nyt näyttää hyvältä. On paikoillaan. Valmiit. Hep. No niin, siellä vielä kerkiää sitä keskimmäiseltäkin radalta. Väinö ja Lauri. Sitten täältä voisi periaatteessa tyttöjen sarjassakin ruveta siellä alkuverryttelemään. No erikoinen lähtö, 3 lähti ja 6 juoksee. Eli Enni-Lotta ja Tessa. No niin, siellä on hurja kaksintaistelu. Tää tullaan niin tasaväkisesti, ettei tiedä yhtään kumpi ylittää suoraan ensimmäisenä. Noin. Hienot ajat, nopeita tyttöjä ja poikia tässäkin sarjassa. Mikäs sun aika oli? Kantaa tätä poikaa. Pikkusiskon kanssa kävi vähän toisin. Hyvä Juhani. Sytytetään tänään kello 21 ravintola Ukonselän vieressä olevalla hiekkakentällä.